No niin, nyt se on viimeinkin tässä vuoden 2018 huonoimmat elokuvat lista. Meikäläisen mielestä siis pari notea ennen kuin mennään itse asiaan. Yksi, mä en ole tänäkään vuonna nähnyt kovin monta huonoa elokuvaa, koska tänäkin vuonna mulla oli vähän aikaa käytössä niiden katsomiseen, jolloin minä aika herkästi ennakkotietojen perusteella karsin kaiken sonnan pois. Ja sen takia multa on jäänyt tänä vuonna näkemättä monta semmoista niinku takuu varmasti pitkän matkan päähän haisevaa läjää, kuten vaikkapa Venom. Mutta tavallaan positiivisena puolella tämän listan kannalta, joskaan ei välttämättä minuun, tänä vuonna kävi silleen, että monet sellaiset elokuvista, jotka mä halusin nähdä, osoittautukin silleen, että eikö tämähän ole ihan hirveätä sontaa. Eli tää on vähän pidempi kuin viime vuonna. Jei, mahtava homma. Ja toinen juttu on se, että nämä on hyvin subjektiivisia kokemuksia, mistä minä seuraavaksi kerron. Totta kai pyrin niin kuin perustelemaan ne objektiivisesti niin kuin kaiken muukin näissä arvosteluvideoissa, mutta tässä listassa on paljon enemmän kyse minusta ja minun henkilökohtaisista mieltymyksistä, mitkä minun mielestä oli kaikkein huonoimpia. Jos sä tykkäät näistä elokuvista, se on ihan fine. Me voidaan jutella tuolla kommenttikentässä, että miksi piditte, mistä me ollaan eri mieltä. Ja ylipäätäänkin huonoistakin elokuvista saa pitää. Siinä ei ole mitään väärää eikä se tee kenestäkään huonoa ihmistä. Tämä on vaan minun näkemys näistä elokuvista. Yes. Ja näistä kaikista voi tulla spoilereita, joten olkaa tarkkana pausenapin kanssa, jos ette halua tietää, mitä kussakin elokuvassa tapahtuu. Kahdeksantena Tali. Tai Tuli? Tulli. Sanotaan Tulli, se on hyvä. Tulli. Tämä itse asiassa on tässä listassa siksi, että tämä edustaa sellaista elokuvatyyppiä, jota minä opin inhoamaan tämän vuoden aikana. Eli sellaisia elokuvia, jotka alkaa tosi vaikuttavasti ja vakuuttavasti ja rakentaa sellaista hienoa mysteeriä. Ja sitten kun se puolivälin jälkeen alkaa se mysteeri raottaa, niin käy ilmi, että ei helveti, tähänkö minä käytin 2 tuntia. Ja tällaisia elokuvia ehdottomasti tänä vuonna on olleet Three Billboards Outside Ebbing, Missouri, Hereditary sekä tietysti tämä Tulli, mistä nyt on puhe. Tämä elokuva siis kertoo Charlize Theronin näyttelemästä äidistä, jolle on tulossa 3. lapsi ja hän on jo ihan helvetin väsynyt näiden 2 edellisen myötä ja häntä jännittää, että miten tämä tilanne etenee ja vaikka hänen aviomiehensä tukee, niin hänkään ei pysty kaikkeen. Ja mä olin tosi messissä, en tiedä miten tällainen aihepiiri meikäläistä puhuttelee, jännä sattuma. Tämä on ylipäätään elokuvissa aika harvoin käsitelty aihe, etenkin tälleen realistisella tavalla. Kauhuleffoissahan tämä on pyöritelty ja muutamissa muissa, mutta se, että kuvataan tosi realisti perheen arkista arkea, jossa ei ole mitään ihmeellistä ja se, miten se väsyttää ja minkälaista vanhemmuus on. Tämä oli tosi eksaktia ja tarkkaa ja tosi tunnistettavaa. Mä hoksin sieltä monia juttuja, jotka on tuttuja myös omasta elämästä. Kunnes tämä alkaa sitten loppuvaiheessa muuttua tosi omituiseksi, koska tähän kuvioon tulee lastenhoitaja, joka alkaa hoitaa kaiken. Ja sitten se rupeaa tapahtumaan niin kuin tosi kummallisia juttuja tämän tarinan kontekstissa, koska tämä on ollut aluksi tosi arkirealistinen, niin yhtäkkiä tämä jotenkin maagisesti alkaakin tämä lastenhoitaja hoitaa kaiken kuntoon jopa tämän pariskunnan parisuhteen, että Mimmi otetaan vaan 3. pyöräksi sänkyyn mukaan ja se on kaikille ihan fine. Ja mä rupesin siinä kohtaa, että hetkinen, että kun tämä alussa niin tarkkaan kuvaa sitä, että miten tällainen niin kuin arkiset pienet jutut, miltä ne ihmistä tuntuu, niin se oli yhtäkkiä tosi kummallista, että näin iso niin kuin muutos näiden parisuhteeseen, ja sitä ei niin kuin perattu ollenkaan, miten nämä ihmiset koki sen, että tässä on nyt joku outoa, ja mitä enemmän tämä elokuva etenee, niin sitä oudompaa se on, ja sitten mä lopussa rupesin, että ei, ette käytä tekemässä tästä niin kuin typerintä ja kuluneita twistiä, ja ne tekee just sen, koska tämä 20-vuotias lastenhoitaja, mikä sinne tulee, ei olekaan todellinen, vaan se on tämän väsyneen äidin mielen luoma kaksoisolento. Mä en sisänsä niin kuin tiedä, että millä tavalla raskauden jälkeistä masennuksesta tai tällaisista asioista, mitkä äitejä riepottelee tässä vanhemmuudessa, millä tavalla niistä olisi hyvä puhua, mutta mä oon aika varma, että Fight Clubin kopioiminen ei ole se kaikkein paras menetelmä. Mä olin todella niin kuin kyrpiintynyt saadessani tietää tämän loppuun, että ei, tämä niin kuin väsynein ja kuluneen ja sitten myös sen tarinan niin kuin konteksti tosi epälooginen ja kliseinen ratkaisu. Ja mä en niin kuin oikein tajunnut, mitä tämä elokuva haluaa sanoa tässä koko aiheesta. Niin kuin, että älkää nyt itseäni väsyttäkö niin paljon, että rupeatte kuvittelemaan jonkun lastenhoitajan sinne, jonka kanssa paneskelette ja ryyppäätte, koska se on tosi omituista ja se on huono merkki. No hyvä. Ja sanotaanko näin, että jos mun pitää valita tämän Tullin välillä ja sen Tullin välillä, joka haluaa työntää mulle kumihanskalla verhotun käden perseeseen, niin jälkimmäinen ensi kerralla kiitos. Okei, siitäkin todennäköisesti jää käteen pelkkää kakkaa, mutta ainakin se on nopeammin ohi. Siellä 7 Solo, ei Star Wars Story. Ja mun on pakko sanoa, että ei tää nyt oo niin hirvittävän kamala. Itse asiassa nykyään kun mä mietin tää elokuvaa, niin mä lähinnä huvittaa se, miten paskataan. Eli tää on niinku kalkkuna ja tää on niinku tosi kiehtova siinä, että miten epäonnistunut ja typerä elokuva tämä on. Ja mä niinku tavallaan hykertelen sisäänpäin, kun mä mietin, että ei helvetti, minkälaista roskaa teitte.
Ja mä oon tehnyt tässä siis oman videon, voitte katsoa sen, jos haluatte tarkemmin tietää, miksi tää ei toimi. Mut se, miksi mä otin tähän listalle mukaan, on se, että tän elokuvan myötä kuoli sellainen juttu, jota mä olin odottanut tosi pitkään, jolta mä toivoin tosi paljon. Eli Star Wars Story-elokuvakonsepti, jossa siis tehdään näiden päätrilogioiden ulkopuolisia elokuvia, jäädytettiin nyt Solon huonon menestyksen myötä. Ja se on ihan helvetillinen harmi, koska mun mielestä se konsepti oli mahtava, ja sen ainoa ongelma oli oikeastaan se, että siinä ei vaan ollut vielä hyviä elokuvia. Siinä konseptissa ei mun mielestä itsessään ole mitään vikaa. Ja totta kai Disney-kokoinen yhtiö tekee päätökset puhtaasti rahan kannalta. Ja kun miettii, että Last Jedi teki $1 miljardia ja Solo teki $100 miljoonaa, niin on aika helppo miettiä, että okei, ehkä me keskitytään jatkossa näihin trilogioihin ja unohdetaan nämä sivuprojektit, kun ei nämä tarpeeksi tuo rahaa taloon. Mutta samalla musta tuntuu siitä, että siinä ei ehkä oteta huomioon, että miksi ihmiset ei tykkää näistä, miksi ihmiset ei käy katsoa näitä, koska Rogue One ja Solo on molemmat aika paskoja elokuvia. Ja ne on paskoja elokuvia sen takia, että Disney ei vaan malta antaa tämän hommansa olla. Koska molempia, Rogue Onea ja Soloa, niin kuin riivas aivan helvetilliset tuotanto-ongelmat, jossa koko ajan puututtiin siihen prosessiin ja vaihdettiin ohjaajia ja tehtiin uudelleenkuvauksia. Ja kun niistä tehdään tämmöisiä komiteasotkuja, jotka ei oikein itsekään tiedä, mitä ne haluaa olla, niin miten meidän yleisönä pitäisi pystyä näkemään jotenkin hyvinä elokuvana? Se on täysin mahdoton yhtälö. Ja siksi mua harmita, että Disney laitetaan koko konsepti jäihin, koska ainoa syy, miksi se ei toimi, on Disney itsessään. Ei se, että se konsepti itsessään olisi huono. Et mulle tuli tuosta Disneyn toiminnassa semmoinen niinku fiilis, että ne ei malta pyyhkiä persettään kunnolla ja sen jälkeen haukkuu vessapaperia, että ei enää osteta tätä. Niinku kamoon olisi vaan niinku luottanut siihen paperiin ja pyyhkinyt jämäkästi, niinku sehän pitää pyyhkiä sillä tavalla niinku välilihasta ylöspäin, eikö se ole näin? Siellä 6 The Greatest Showman. Tämä on kyllä aivan äärettömän typerä elokuva. Ja siinä kaikessa typeryydessä ja niin kuin itsekritiikin puutteessaan jollakin niin kuin oudolla tapaa sellainen kiusallinen nautinto. Koska tämä elokuva on niin kuin sellainen Hollywood-musiikaalien kliseiden ostoslista. Kaikki käydään läpi ja tämä on aivan äärettömän niin kuin kakaramainen leffa. Ja kuitenkin tämä samaan aikaan kuvitelle, että tämä on tällainen niin kuin puhutteleva ja täysverinen musiikaali, jolla on tosi paljon sanottavaa rasismista ja suvaitsemattomuudesta. Ja se ristiriita sen tavoitteen ja sen lopullisen tuotteen välillä on niin riemastuttava, että mun oli tosi vaikea niin olla nauttimasta siitä, miten ääliömäistä kamaa tämä on. Ja mikään ei niin ilmennä sitä niin hyvin tämän elokuvan täyttä dilettantiutta kuin se, että tässä on P.T. Barnum, joka oli täysin häikäilemätön bisnesmies ja hyödynsi ihmisiä hetkeäkään miettimättä omiin liiketoiminnallisiin tarkoituksiinsa. Ja tässä hänestä tehdään semmoinen suvaitsevaisuuden ylipappi, joka vaan haluaa tuoda ihmisille hyvän shown ja haluaa, että kaikilla olisi hyvä olla. Ja se oli kyllä sen luokan temppu, että en olisi niin uskonut, että joku kehtaa tehdä jotakin näin älytöntä. Tästä koko leffassa tulee mieleen sellainen niin häissä kaikkien tuntema semmoinen rasistinen setä, joka sitten niinku vetää hirveet kännit ja yhtäkkiä siinä kännihurmoksesta päättää niinku ruveta tekemään semmoisen tanssin, jossa hän kertoo kaikille, että miten hän on aina ollut ei-rasisti ja rakastaa kaikkia ihmisiä. Ja samaan aikaan se katsotaan, että tämä ei voi olla mahdollista, mutta samaan aikaan se tää tanssii niin hyvin, että sä vähän niinku lähet siihen mukaan. Tosi omituinen kokemus, pidin jollain oudolla tavalla. Siellä 5, I Feel Pretty. Mä en oikein tiedä, tykkäänkö mä siitä, mitä Hollywood tekee stand-up-koomikoille, koska mä oon tosi monta kertaa nähty se, että joku tosi persoonallisella tavalla hauska, tosi oivaltava tyyppi lähtee tekemään Hollywoodissa omia komedialeffojaan, ja ne on alussa hyviä, sitten tasaisesti huononee, ja lopussa ne on niin paskoja, että ne lopulta tuhoaa tämän koomikon uran. Näin on käynyt tähän mennessä Mike Myersille, Eddie Murphylle, Adam Sandlerille, ja jos I Feel Pretty se saa niinku minkäänlaista osviittaa, niin näin käy lopulta myös Amy Schumerille. Mikä on sääli, koska hän on paitsi ihan helvetin hauska, tämän leffan perusteella myös ihan helvetin hyvä näyttelijä, koska ylipäätään tämä leffa pysyy kasassa aika lailla vain ja ainoastaan Schumerin karisman takia. Mikään muu tässä ei niin kuin toimi. Ja se mikä tässä oli mulle niin masentava, että tämä on täynnä ammattikoomikoita ja tämä ei ole yhtään hauska. Tässä on esimerkiksi yksi kohtaus, jossa on Dave Attell, joka on tosi ronski ja härski koomikko ja mä tykkään hänestä tosi paljon. Ja sitten hänet laitetaan juontamaan bikinikisoja ja mä katsotaan mitä Dave Attell saa tästä aikaiseksi. Ei mitään. Hän käyttäytyy täysin asiallisesti koko kohtauksessa. En mä nyt olisi välttämättä halunnut nähdä mitään tosi rasvaisia vitsejä välttämättä siinä tilanteessa, että onpa hyvä perse, mutta miksi helvetissä te laitatte tosi hauskan tyypin käyttäytymään tosi asiallisesti roolissa? Mitä järkeä siinä? Ja tässä oikeastaan tässä leffassa on vaan yksi vitsi. Amy Schumerin hahmo, joka on siis vähän pyöreä ja persoonallisen näköinen, luulee yhden päänkolauksen myötä, että hänessä tulikin ihan langanlaihe ja supermallin näköinen, ja sitten tämä niin kuin harha ja todellisuus on ristiriidassa, ja siitä tämä elokuva tekee koko ajan vitsejä. Ja koska tämä on Hollywood-elokuva ihmisten painosta, ja koska Hollywood on läpeensä kaupallinen, ja koska läski ei Hollywoodin mielestä myy, niin tietysti tämän elokuvan täytyy sitten loppuun mennessä tuhota vielä se sanomansa ihan täysin, mitä se on rakentanut koko elokuvan ajan.
Koska tämän leffan idea on se, että tämän Schumerin hahmon niin kuin koko ajan menee sitä kohti, että hän lopulta vaan hyväksyy itsensä semmoisena kuin hän on. Ja sitä tukee myös tavallaan tämä teema, että kaikki näkee hänet hyvännäköisenä, kun hän itse uskoo siihen. Ja lopussa tietysti Schumer niin kuin saavuttaa tämän tavoitteensa ja ymmärtää, että hän on hyvä semmoisena kuin hän on ja kaunis niin kuin sellaisena hän on. Ja kaikki ei tarvitse olla samanlaisia, mikä on hyvä viesti, joten totta kai se pitää tuhota viimeisen 30 sekunnin aikana ja laittaa Schumer vielä lopussa salille, koska hän haluaa olla vähemmän lihava, että hän voisi pitää itsestään enemmän, koska fuck you, kaikki hyvät ajatukset. Paskaa. Siellä 4, Mamma Mia, Here We Go Again. Mä vannoin, että mulla ei ole mitään musikaaleja vastaan. Ne ei ole siksi tässä listalla. Itse asiassa yksi mun kaikkein oikein lempparielokuista, South Park Bigger, Longer and Uncut, on teknisesti ottaen musikaali, missä on ihan helvetin hyviä biisejä. Ja ylipäätään se on mun mielestä tosi makea idea, että tavallaan elokuvan keskeisiä tarinallisia elementtejä edistetään laulussa, koska se antaa mahdollisuuksia täysin omanlaisensa ilmaisuun. Ja mä luulen, siksi mä itse asiassa inhoon Mamma Miaa, koska se on tästä näkökulmasta katsottuna täys antimusikaali, koska siinä laulut ei kulita tarinaa, vaan tarina kulkee, jotta me pääsis lauluihin, mikä on täysin päinvastaista ja täysin niin kuin järjetöntä. Ja sen on tietysti mielessä pakko, koska ei kukaan ole kiinnostunut tästä tarinasta, kaikki vaan haluaa kuulla Abban biisejä ja nähdä nämä samat tyypit uudelleen, joten tämä elokuva ei varsinaisesti edes yritä. Ja koska meidän maailma nykyään on yksi iso vessanpönttö, niin totta kai tämä oli vuoden katsotun elokuva Suomessa. Mut kokemuksena Mamma Mia, Here We Go Again on niinku sukukokous. Eli pariudutaan helvetin pienissä piireissä, muistellaan ja ylistetään ihan perusteetta suvun paskaa matriarkkaa ja lauletaan koko ajan. Hyi helvet. Siellä 3, Jurassic World Fallen Kingdom. Mä en suoranaisesti haluaisi puhua tästä. Mä oon vieläkin todella vittuuntunut siitä, minkälainen tämä elokuva oli. Tämä oli yksi vuoden isoimpia pettymyksiä, niin kuin aivan hirvittävä kokemus, mutta se on kolmantena tällä listalla siksi, että ei tämä niin kuin teknisesti ottaen ole niin kuin huonoin elokuva selkeästikään tänä vuonna. Mä vaan vihaasin tätä niin kuin ihan täysillä. Ja kuinka paljon mä tätä vihaan? Okei, mulla on kaikkea Jurassic World krääsää ja memorabiliaa, ja niin kuin mulla on myös ihan hirveätä paskaa siellä seassa. Mulla on muun muassa tämä peli, tämän Jurassic Park Warpath, mikä on beat 'em up pleikka ykköselle Jurassic Parkin dinosaurus. Tää on aivan hirveä paska ja mulla on tämä pelilevy fyysisenä mun kokoelmassa ja mä aion pitää sen siellä. Mutta Jurassic World 2 Fallen Kingdom ei ikinä tuu mun kokoelmaan. Eli tämä amazing saa olla ja pysyä minun Jurassic Park kokoelmassa pilaamatta sitä, mutta tämä there is salvation. Ei. Niin paska on Jurassic World 2. Niin paska. Siellä 2, Veljeni vartija. Mä en suorasti haluaisi puhua tästäkään, koska Cheek lopetti kesällä ja sen jälkeen sen suhteen oli tosi hiljaista, mikä oli tosi mahtavaa. Mut pakko sanoa sen verran, että tämän elokuvan niin kuin kuurous ajan hengen suhteen on jotenkin monumentaalista. Koska tänä vuonna tuli muun muassa sellainen elokuva kuin Tyhjö, Aleksi Salmenperän musta komedia, jossa niin kuin murskataan kaikin keinoin ihan hirvittävän brutaalisti tällaista niin kuin kärsivän miestaiteilijan myyttiä. Et siinä missä tää Salmenperän Tyhjö niin kuin virne suupielessä ilkikuristi potkii semmoista norsunluutornia nurin, niin tää Cheek-leffa on muuraamassa toista jalkaa kovasti, niin kun, että okei, kyllä sä pystyt tähän, uskot vaan itse, sulla on isot rintalihakset, kaikki on hyvin, sulla on rahaa, sulla on Bentley, sulla on kello. Mut yhdestä asiasta mun on pakko antaa Veljeni vartijalle kehuja, ja musta tuntuu, että niin suomalaisessa elokuvassa ei ole ikinä vielä viety tätä kärsivän miestaiteilijan myyttiä niin näin överiksi ja näin typeräksi. Okei, meillä on tosi paljon elokuvia, jossa mies kohtelee perhettä ja naisystäviään paskasti ja juo ja sekoilee ja on tosi itsekeskeinen, koska taide vaatii sitä. Mutta vielä kertaakaan me ei ole nähty sellaista elokuvaa, josta me kaikki oikeutetaan sillä, että itse asiassa tämä on vähän pakollista, koska tämä tyyppi on vähän niin kuin Jeesus. Tosin Jeesus ei ylistänyt materialismia eikä itsekeskeisyyttä, mutta ei me nyt mietitä sitä, kun me ruskutaan vähän champagnea tisseille. Siellä 1. Kaikki oikein. Tämä on vuoden huono elokuva, jonka mä oon nähnyt. Ja tää on niin paska, että mä en muista tästä kauheasti mitään, koska mun aivot niin kun aktiivisesti hylki kaikkea, mitä tämä elokuva teki ja yritti estää mä muistamassa, koska tämä oli aivan hirveä paskaa. Kato sitä lattiaan, aivan roskaa. Siis niin kun täysin alkeellista, amatöörimäistä, virheellistä, paskana olevaa elokuvan tekemistä. Meistä jokainen tuntee pariskunnan, joka sanoo, että jos he voittaisi lotossa, niin ei mikään muutos menisi silti töihin niin kuin ennenkin ja vähän voisin matkustella, mutta eipä kyllä varmaan mikään juuri muutos. Ja nyt näissä tyypeissä on tehty elokuva ja he on just niin rasittavia ilmaisia ämpäreitä, kun jokainen pystyy mielessään kuvittelemaan. Ja tää on oikeesti aivan kammottava epäonnistunut komedia ja aivan niin kuin hirvittävä elokuva aivan hirveistä ihmistä, joten kanssa mä en olisi halunnut olla sekuntiakaan. Ja tää on vielä niin kuin, tää on siinä mielessä kauhea niin kuin komedia mulle, koska mä kirjoitan komediaa työkseni ja mä pystyn tavallaan niin kuin näkemään tämän luurangon,
niin kuin sen kaiken elokuvan läpi, että mä näin tavallaan, että näin ne on kirjoittanut tän, ja tossa se vitsin pitäisi tulla, ja tossa on punchline, mutta kun ohjaaminen ja leikkaaminen ja näyttelijätyö, kaikki on täysin rytmitajutonta, niin yksikään niistä vitseistä ei osu. Niin kuin mä olin meidän katsojaporukasta ainoa, joka pystyi niin sanoa, mä pystyin aina välillä sanoa, että tossa oli muuten vitsi, ja muuten, että aijaa, oliko? Mä ajattelin, että no joo, se on niin kuin periaatteessa kirjoitettu sinne, mutta ei sitä ole tehty. Että on niin paska. Ja sitä huumoria oikeasti tarvittaisi, koska kun se ei toimi, niin tää on vaan elokuva kahdesta todella epäpidettävästä idiootista. Koska tää nainen on aivan uskomaton persennaama riivirauta, joka on kaikille täys kyrpeä, vaikka se voittaa lotossa, niin se on edelleen kaikille täys kyrpeä, vaan valittaa kaikista. Ehkä sen tarkoitus on sanoa, että raha ei tuo onnea, mutta tuolle ihmiselle ei tuo onnea mikään, joten ei ole ehkä paras tyyppi, jonka kautta todistaa tämä pointti. Ja tämä mies vaikuttaa semmoiselta tyypiltä, joka on tehnyt kiveksistään tohvelit niinku oikeasti aivan hirvittävä perse, joka niinku ei saa mitään muuta aikaisemmin kuin elokuvassa, kun vaan tietenkin pyyhkii nurkkia satana menemään. Ja se, mitä sillä rahalla lopulta tekee, on se, että se pitää joku setärukkikeikan tavastella. Voi Jeesus perse, mitä? Laimeaa. Ja sielläkin se nainen on vaan mököytymässä, että sinä vaan käytät minun rahoja jonkin rokkikeikkaa, senkin paska, minkä jälkeen se mies tulee lopussa niin kuin jollakin Pekka Niskan nosturille sen ikkunan taakse ja elokuva vaan päättyy, koska tekijä todennäköisesti just, joo, mitä jos vaan vedetään johdot irti ja annetaan olla. Okei, siinä oli siis vuoden 2018 paskimmat elokuvat minun mielestä, mitä minä olin nähnyt. Tai melkein. Itse asiassa mulla on vielä yksi. Ja koska mä jouduin katsomaan sen elokuvan katsoakseni kaksi muutakin elokuvaa, koska se on sarja, niin mä ajattelin, että siitä on ehkä järkevämpää tehdä oma video. Ja tämän elokuvasarjan läpikäyminen oli kyllä sen mittaluokan kärsimys, että ei siihen olisi edes tarvittu mitään käsirautoja tai ratsupiiskuja. Eli arvasit ihan oikein, seuraavalla kerralla minä käyn läpi koko 50 Shades of Grey-sarjan. Yes. Kiitos paljon, seuraavaan kertaan, moi!